Arvoisat Kalevan lukion opiskelijat, minun Eeva-Helena Pellikan aikani Kalevan lukion rehtorina on tullut päätökseen. Nyt on aika valita koulullemme seuraava johtaja. En malta odottaa, millaisen kisan saamme tänä vuonna aikaan. Hei ja tervetuloa Kalevan lukion 5. nälkäpeliin. Minä olen Anne-Mari Jussila, olen UKK-instituutin hallinto- ja kehittämisjohtaja, liikuntatieteiden maisteri, yksityisen terveyden edistämisen tutkimus- ja asiantuntijakeskuksen koulutus- ja kehittämisjohtaja, olen ollut Tampereen kokoomuksen valtuusryhmän puheenjohtaja, Tampereen kaupunginvaltuutettu ja suoritan tällä hetkellä jatko-opintoja Tampereen yliopistossa ja kirjoitan väitöskirjaa. Olen Pirkanmaan hyvinvointialueen valtuutettu, Suomen taiteilijoiden liiton varapuheenjohtaja, liikunta on lähetysjäteni ja olenkin liikunta- ja terveysjärjestöjen luottamushenkilö. Avasin taannoin myös Tampereen Joulturin ja toimin tällä hetkellä Kalevan lukion vararehtorina ja nyt olen teidän pelinjohtajanne. Tänään selvitetään, kenestä tulee Kalevan lukion 5. rehtori ja Eeva-Helena Pellikan jatkaja. No niin, aloitetaan. Vyöhyke 1, Tiina Karjalainen. Yes! Vyöhyke 2, Timo Pitkänen. Vittu. Minä ilmoittaudun vapaaehtoiseksi. Ihanaa, että meillä on täällä vapaaehtoinen. Vyöhyke 3, Kaija Kohtala. Kohtala Kaija. Missäs on Kaija? Jaha, ja Kaija ei näköjään tällä kertaa päässyt paikalle, mutta jatketaan. Vyöhyke 4, Juha Heinonen. Vyöhyke 5, Terhi Lintunen. Vyöhyke 6, Jari Keinänen. Vyöhyke 7, Jari Kallio. Vyöhyke 8, Jorma Tattari. Joo. Vyöhyke 9, Kai Korsu. Iso käsi! Vyöhyke 10, Mikael Fabrin. Vyöhyke 11, Merja Kaunisto. Kengät pois salissa! Vyöhyke 12, Tuomas Fors. Vyöhyke 13, terveydenhuolto. Ei taida löytyä. Hyvää nälkäpeliä ja may the odds be ever in your favor. Kappas vaimo soittaa. Moro. Vai lapset kipeänä? Oksennustoudissa. No se on meidän perheen lemppari. Mut hei, joo mä rupean tuleen sinne. Itse asiassa ihan hyvä kun soitit, kun pääsen täältä kilpailusta pois. Ja kauheasti tykkään näistä kilpailusta, kun pääsen sinne Nokian rauhaan. Mut hei, mä rupean tulee. Juu. Menisikö tässä joku puoli tuntia? Jees, nähdään. Moro. Jos Jamu olisi ollut mukana, niin ei olisi kyllä ensimmäisenä pudonnut. Pilkkimiehen päivä alkaa aina
Sekin on telossa vielä. No miltä näyttää? Niin, pitääkö tässä tehdä jotain? Ei. Jos me ihan rauhassa, jos me tehdään sovinta, eikö me voitais ihan rauhallisesti sopia, että meidän luokathan on samalla käytävällä. Jos me vaan molemmat mennään omiin luokkiimme. Näin teet. Ai kauhea määrä esseitä. Hei, nythän meillä on hyvä aikaa korjata niitä. Ja tuutte myöhäisen. Ja sään tuoli. Pieni Jäynän poikainen seuraa uhorille. Tämä muistuttaa aivan suoraan hoppesilaista ajatusta luonnontilasta. Kaikkien sota, kaikkia vastaan. Muistona Karjalamaa, mutta vieläkin syömässä soinnahtaa. Soittajan sormissa kuulostaa Säkkijärven polttaa. Pasifistihan ei tätä tilannetta hyväksyisi, mutta sen sijaan fasisti voisi pitää tätä hyvinkin kauniina. Tämä mahdollistaa urotyöt ja itsensä ylittämisen. Jos mietimme tätä utilitaristisesta näkökulmasta, niin hyvittääkö nämä tämän aiheuttamat hyödyt näitä tämän aiheuttamia haittoja? Onko Kekkonen dema? Täällähän paistaa aurinko! Tässähän alkaa jano puskemaan päälle. Jos ajattelemme hedonistisesti, niin meidän pitäisi ajatella, että tämän pitäisi tuottaa mielihyvää, jotta tämä olisi jotenkin hyvää elämää. Mutta minusta olisi aika sadistista, jos tämä tuottaisi mielihyvää. Se olisi niin kutsuttua huonolaatuista mielihyvää. Hyvittääkö tällainen väkivalta muita tekoja? Voisiko se Jari olla hetken hiljaa? Säkkijärvi se meiltä on pois, mutta jäi toki sentään polkka. Pilikille villet ja pullat, Eetu jo pilikkiä kiillottaa. Ai Kai! Tämä on tällainen psykologinen testi. Joku muu saattaisi menettää mielensä pelin kululla. Vittu! Vittu! Pilkkuvirhe. Tehdään pieni kepponen Juhalle.
Jaas, eihän siellä ollutkaan ketään. Luulin jo, että joku koputti. Jahas, Putin soittaa. Laita tuosta video pyörimään. Beethovenia, minun lempparini. Onks kukaan nähnyt Jormaa? Jormaa. Mitä helvettiä? Ei helvetti. Minun pitää alkaa ottaa itsesi iskestä kiinni. Tehdään pieni ansa. Jahas, siinä on toi Euroshopper Niilo 22 värisiä tuoleja, että voisiko Korialaisen Tiinalle tehdä tästä pikku annosa. Emätin KRP ykköskenttä. On tässä myöskin vähän tulee mieleen tää Drumlin ja Morenin sekoitus tästä, kun siellä Mannerlaattonen stratosfäärissä nämä tuolit sillä pyörii. No, vielä tässä puuttuu toi solujakautumisen, mikä refrekeraatio. Juu. Tuohan on tämmönen Nokian KRP-välinen. Joo, toi on just hyvä. Tässähän on tää Kaarilan koulun tämmönen pienoismalli tässä. Ja pikku jäynän poikana tolle karjalaiselle tästä. Näin. Eli jos aika on kulunut odotusarvon verran. Mikä tuo ääni oli? No sinne meni tonne kuin tohtori!
Kuten olette huomanneet, pelissä on jälleen enää 2 pelaajaa. Tiina ja Terhi, palatkaa saliin välittömästi. Rehtorilta oletaan omatoimisuutta ja itsenäisyyttä. Te ette ole tällä liitolla näyttäneet sitä ollenkaan, joten tästä syystä en pysty antamaan rehtorin paikkaa teille kummallekaan. Mitä? Herää! Tästä syystä julistan teidät molemmat kuitenkin vararehtoreiksi. Ja julistan itseni rehtoriksi. Moikka, täällä on Anne-Mari Jussila. Mä oon UKK-instituutin kehittämis- ja hallintojohtaja. Liikunta- ja terveysjärjestöjen luottamushenkilö. Avasin taannoin myös Tampereen joulutorin. Ja tällä hetkellä toimin myös Kalevan lukion 5. rehtorina. Sä alat vihdoin viimein käsittää, ettet sä tarvii lupaa keneltäkään. Oot liian Förlåt att jag är sen. mitään menettää, joten anna mennä. Perkele! Kaunis, riekas, onnellinen. Kaunis, riekas, onnellinen. Anteeksi mä... Ja sitten oi! Tämähän täytyisi tuolta jotenkin mielihyvää, että tämä olisi hyvä elämä. Matte potkaisee seinää, niin sen jälkeen lähdette juokseen ja tappalette henkenä edestä. Reaktioaika kävit 5 sekuntia. Sanot vaan koot valmis. Ei vitsi, mennään Mari. Mä otan vasenta. Iso käsi. Iso käsi! Merja. Kaunista. Se on ihan hirveetä. Eikö mä unohdan nää nimet koko ajan? Jari. Eiku. Heinänen. Juha Heinänen. Juha Heinänen. Mä muistan sen nimiä. Onko Kekkonen demoni? Älä vii. Pysty antamaan rehtorin paikkaa teille kummallekaan. Mitä? Herää! Saatana. Oota, toi oli... Moi! No moi Teri! Hyvä, että tehtiin tää sopimus. No sano muuten, sä oot niin ihana. Niin säkin.